säilyy. Nyt on kuitenkin siirrytään heti seuraavaan puheenvuoroon. Ja se, siinä on Susanna Markkola, Visit Finlandista, Räsymatto, elämys ja matkamuisto. Ole hyvä. Hyvää päivää kaikille. Olen tosiaan Susanna Markkola ja työskentelen Visit Finland Finpro Oy-organisaatiossa ja minun vastuullani on kulttuurimatkailun kehittäminen. Ja meillä on siinä valtakunnallinen kulttuurimatkailun katto-ohjelma Culture Finland, jonka puitteissa tätä työtä tehdään. Ja kaikki oikeastaan nojaa kulttuurimatkailun kehittämisstrategiaan, joka tehtiin tuossa muutama vuosi sitten. Ja siellä meillä on 4 painopistealuetta nostettu esiin, joista yksi on ruoka, sitten on suomalainen elämäntapa, arkkitehtuuri ja design ja luovan talouden nousevat alat. Ja kun niitä katselee ja katsoo aineettoman kulttuuriperinnön sisältöjä, niin meillä on paljon yhteisiä osa-alueita. Ja se on tietysti syy, miksi minä olen täällä tänään. Räsymatto, elämys ja matkamuisto. Eli tänään kun ollaan käsitöiden äärellä, niin halusin nostaa yhden osa-alueen sieltä esiin ja linkittää sitä matkailuun. No, miksi räsymatto? Kävin katsomassa siellä wikiluettelossa, mitä sinne oli ilmestynyt, ja räsymaton kudonta oli siellä jo. Mutta myöskin siksi, että oikeastaan räsymaton puolelta on jo tullut viestejä kentältä niin sanotusti, että siinä on potentiaalia matkailutuotteeksi tai yhdeksi osaksi matkailutuotetta. Katselin siellä wikiluettelossa niitä, miten räsymaton kudonnan esittelytekstiä oli kirjoitettu, ja poimin siitä muutamia kohtia, mitkä minun matkailulliseen silmääni sieltä ponnahtivat. Ja ennen kaikkea tietysti se, että räsymatto on ja kudonta on osa suomalaista elämäntapaa ja tekemisen kulttuuria. Siinä on vahvasti kestävä kehitys mukana, kierrätys ja tarinat ja koko se ihmisen elämänkaari kutoutuvat hienosti mukaan sinne räsymaton raitoihin. Myös tämä alueelliset erot nousevat siellä hyvin esiin, perinteiset räsymattomallit eri puolilta Suomea. Ja sitten se luovuus, mitä se räsymaton tekijä siinä pystyy itsestänsä antamaan ja sommittelemaan värejä ja malleja keskenään. No, miten se sieltä räsymatosta nyt sitten päästään sinne matkailuun ja elämyksiin, minkä tuohon otsikkoonkin annoin. Jos ajatellaan ja katsotaan sitä elämystä ensin ihan omanansa, niin elämyshän muodostuu pitkälti osallistumisesta ja sosiaalisesta vuorovaikutuksesta muiden kanssa. Se on kokonaisvaltainen tunnekokemus, ainutkertainen, liittyy tiettyyn tilanteeseen, moniaistinen ja, mikä on hyvä muistaa, se on aina positiivinen. Matkailu on pitkälti elämysten tuottamista ja tarjoamista. Ja matkailuelämys syntyy siitä, kun matkailija löytää ja oppii vieraasta maasta ja kulttuurista jotain, mikä puuttuu häneltä siitä kotoisesta, jokapäiväisestä arjesta. Jos sitten taas katsotaan matkailijatutkimuksista, minkälaisilla motiiveilla matkailijat lähtevät liikkeelle, niin ne viestit tukevat sitten aika hyvin tätä kädentaitojen ja aineettoman kulttuuriperinnön perintöä resurssina. Eli matkailijat, yksi motiivi on kohteen kulttuurinen mielenkiintoisuus. He haluavat olla aktiivisia lomallansa ja myös vastuullisia yhä enemmän tänä päivänä. Paikallinen kulttuuri ja elämä on juuri sitä, mihin halutaan tutustua
ja päästä osalliseksi. Ja monesti se tärkeä tekijä siinä on se vuorovaikutus paikallisten kanssa. Oppiminen paikallisesta kulttuurista ja elämäntavasta, ja näihin kaikkiin linkittyy tietysti sitten historia ja ruokakulttuuri totta kai. Matkailussa tuotetaan oikeastaan oikeanlaisia olosuhteita sille elämykselle sen synnyttämiseksi. Mutta se lopputulos riippuu sitten siitä sosiaalisesta vuorovaikutuksesta, mikä sen elämysprosessin aikana on käynnissä. Ja tässä oikeastaan voi sanoa, että on se elämysprosessi ja ne 4 osaa. Ja nyt jos linkitetään se räsymatto tähän asiaan, niin se voisi mennä jotenkin näin, että kun aluksi matkaaja lähtee unelmoimaan ja miettimään, että minne hän haluaisi mennä. Hän esimerkiksi päätyy visitfinland.com-sivustolle syystä tai toisesta, ehkä Pohjoismaat tai Suomi on aina kiinnostanut häntä. Hän saa sieltä ideoita, ajatuksia ja pääsee sieltä hakemaan lisää tietoa ostotapahtuman toteuttamiseksi. Löytää sieltä palveluesittelyjä tai linkityksiä sitä kautta ja kohtaa uudenlaisia ympäristöjä. Ja törmää siellä ehkä räsymaton tekemiseen, mahdollisuuteen työpajamaisesti tehdä räsymattoa. Ja samanaikaisesti hän pääsee siinä eteenpäin, hän ymmärtää, että tämä on tässä maassa aineetonta kulttuuriperintöä ja miten se linkittyy suomalaiseen kulttuuriin, mitä tämä räsymatto siitä kertoo. Sitten hän lähtee matkalle, hän tulee kohteeseen. Hän esimerkiksi nyt 2 päivän aikana muutaman tunnin kerrallaan tekee pienen räsymaton opastettuna, ohjattuna. Hänelle tulee vahva tekemisen tunne, hän on osallistunut siinä, hän on päässyt keskustelemaan paikallisten kanssa. Ja koko tämä räsymaton merkitys aukeaa hänelle yhä paremmin. Ja mikä parasta, kun se räsymatto on valmis, hän käärii sen rullalle, pistää sen matkalaukkuun, lähtee kotiin ja esimerkiksi vaikka pienen räsymaton voi levittää sängyn vierelle tai vessanmatoksi. Ja se toimii matkamuistona ja muistuttajana joka kerta, kun hän sen mattonsa kohtaa ja sen yli kävelee. Räsymatto, elämys ja matkamuisto. Kiitos.